Mutta tässä oli oikeastaan se, mitä halusin tästä konsultaatiosta sanoa. Katsotaan, onko meillä täällä vielä. Meillä ei ihan kauheasti ole kysymyksiä enää sellaisia nyt mitkä olisi just tässä hetkessä jäänyt vastaamatta. Täällä on ollut seksuaalikasvatuksesta vähän pohdintaa ja täällä on jaettu aktiivisesti linkkejä eri tahoihin, joista löytyy tietoa siihen liittyen. Niin hyvä, kun olette ollut siellä aktiivisena keskustelun päässä. Mutta mä luulen, että me voidaan sitten, ollaanko me näin paljon etuajassa, ruveta lopettelemaan pikkuhiljaa. Itse asiassa mulla taitaa kuulua ilman tätäkin. Joo, ennen kuin lopetetaan, niin mä ajattelin, että me voitaisiin vähän puhua jatkosta siitä, mitä on tulossa. Julia jo mainitsikin, että on tulossa koulutuksia ja ihan hetki voitaisiin käyttää siihen, että puhuttaisiin esimerkiksi siitä, mitä meillä on tulossa ensi vuonna. Me ollaan suunnittelemassa koulutuskokonaisuutta erityisesti lastensuojelun työntekijöitä ajatellen. Ja siihen liittyen mä haluaisin Essi sulta kysyä, että mitä sä itse näet niin kuin semmoisina suurimpina koulutustarpeina lastensuojelun kannalta, jos mietitään ei vaan pelkästään tätä lapsiin kohdistuvan väkivallan niin kuin puheeksiottoa ja tunnistamista, vaan laajemmin tätä ilmiötä. Mä ajattelin, että siinä on varmaan paljonkin sitä koulutustarvetta ja sellaista, että paljon on osaamista siellä, mutta paljon on sitten myös semmoisia erityiskysymyksiä tässä teemassa, mihin kyllä sitten varmasti kaivataan lisäosaamista ja välineitä. Ja tosiaan me on suunniteltu ensi vuodelle 2021 semmoista vähän pilotinomaisesti koulutusta nimenomaan lastensuojelun sosiaalityöntekijöille tämän hankkeen puitteissa. Ja siinä olisi tarkoitus nimenomaan antaa näitä konkreettisia työkaluja ja välineitä, vähän mitä Julia tässä puheenvuorossa aloitteli, että millä tavalla siellä lastensuojelussa sitten voisi sitä lasta ja perhettäkin kohdata näissä asioissa ja saada selvyyttä ehkä siihen lapsen ja perheen tilanteeseen. Esimerkiksi, että onko siinä kyse jostakin rikosluonteisesta asiasta vai kenties jostain muusta. Ja sitten oikeastaan myös sitten sinne vielä tärkeämpi ehkä osa-alue on siinä se, että mitä sitten sen jälkeen, jos vaikka todentuu, että perheessä on jonkunnäköistä väkivaltaa ollut tai jotain muuta sellaista ongelmaa, niin että mitä sitten, minkä tyyppistä tukea esimerkiksi sitten ihan lastensuojelutyön kautta voidaan perheeseen antaa. Ja joskushan ne tilanteet on sikäli hankalia, niin kuin Juliakin tuossa sanoi, että ei saada välttämättä mitään niin kuin selkeätä ikään kuin näyttöä, mutta silti suuri huoli on ja jotain tukea pitäisi antaa, että mitä se siinä tilanteessa on. Nyt näköjään meille tullut kysymys. Joo, henkisen väkivallan asioista kaivataan lisäkoulutusta. On siitä kyllä ihan samaa mieltä. Sitten toinen sellainen asia, joka meillä on tulossa tämän hankkeen puitteissa, niin on verkkokoulutus. Ja tämä verkkokoulutus lanseerataan vuoden loppuun mennessä, pilotoidaan sitä jo syksyllä, ja siinä kohderyhmänä on itse asiassa varmaan aika niin kuin pitkälti ne henkilöt, jotka tätä lähetystäkin on seuranneet, eli kaikki, jotka työskentelee lasten ja perheiden kanssa, on se sitten lastensuojelussa, koulussa, varhaiskasvatuksessa, terveydenhuollossa, kolmannella sektorilla, järjestöissä ja niin edelleen, ja siitä tulee kohtuullisen laaja, meillä on siinä 4 moduulia, ainakin 4 saa nähdä, tuleeko sinne vielä 1 lisää, ollaan sitä materiaalia parhaillaan koostamassa, mutta puhutaan näistä lapsen kohdistuvan väkivallan eri muodoista, myös henkisestä väkivallasta, myös siitä, kun lapsi todistaa vanhempiensa välistä väkivaltaa, puhutaan väkivallan seurauksista, mitä me tiedetään sen seurauksista lapsen kasvun ja kehityksen kannalta, sitten puhutaan tästä tunnistamisesta, puheeksiotosta, mistä tänään on paljon puhuttu, ja sitten puhutaan siitä, mitä tapahtuu sen jälkeen, mitä Essikin tuossa sanoi, että sehän on sitten se iso haaste, että me ensinnäkin tunnistetaan tai ymmärretään se, että mikä lapsen tilanne on, mitä lapselle on tapahtunut ja sitten se tuen ja hoidon vaihe. Ja viimeinen moduuli sitten käsittelee tätä aihetta. Ja jos haluatte näistä meidän koulutuksista, meillä on myös joitakin terapeuttisia työmalleja, joita koulutetaan tänä vuonna ja ensi vuonna, niin seuratkaa meidän Twitter-tiliä. Ja me itse asiassa mietittiin tauolla, että me voitaisiin tehdä niin, että jos on jotain sellaisia kysymyksiä, joihin me ei ole nyt ehditty vastaamaan, niin me poimitaan ne ja vastataan niihin ja tehdään se vastaaminen ensisijaisesti meidän Twitter-tilin kautta, jotta me saadaan teitä seuraajia sinne lisää. Eli seuratkaa Barnahus Suomi Twitter-tiliä, niin voidaan palata niihin kysymyksiin, mitä ehkä ei ehditty tässä käsitellä. Ja jos tulee jotain tähän liittyvää uutta, niin sinne voi myös niitä kysymyksiä laittaa. Onko Rika sulla on kysymyksiä?
Taloudellinen väkivalta jää huomaamatta, se on ihan totta. Meillä on verkkokoulussa tästä myös tulee asiaa. Eli on paljon itse asiassa väkivallan muotoja, joita tässä ei ehditty syvällisesti sivuta, mutta esimerkiksi siitä koulutuksesta saa sitten lisätietoa. Onko vielä kysyttävää? Joo, eli palautelinkki, onko se niin, että me saadaan se tähän vielä näkyviin? Se on sähköposteihin ilmeisesti tullut teille. Ja se näkyy teille. Joo, ja se näkyy teille siinä sivulla, kun nyt seuraatte tätä webinaaria. Ja meidän pyyntö olisi se, että vastatkaa siihen mielellään nyt heti, varsinkin kun meillä on tässä hyvin vielä aikaa, ollaan vähän etuajassa, niin me saadaan palautetta ja voidaan sitten jatkokoulutuksia kehittää sen palautteen pohjalta. Esimerkiksi tämä henkisen väkivallan kysymys on varmaan sellainen, joka tullaan sitten huomioimaan. Onko meillä vielä muuta? Tuleeko Saaralle, poliisille lisättävää, Julialle? Mikäli ei, niin mä luulen, että me aletaan lopettelemaan. Laittakaa kysymyksiä meille ja tosiaan seuratkaa meidän Twitter-tiliä ja palataan sitten seuraavien koulutusten merkeissä asiaan. Kiitos paljon osallistujille.